Huomenta päivää. Tänään se jätekeskuksella touhuille ja ajelen pyöräkoneella, niin katsotaan minkälainen video saataisiin aikaiseksi. No niin, tässä annetaan vähän tavaraa. Reffiä, eli se on se englanninkielinen sana, mikä on required fuel. Joku semmonen. Semmosta tehdään nyt täällä. Reffiä kautta SRF, se on se toinen, mä en muista miten ne nimet menee. Samaa tavaraa se on. Joku puhuu SRFstä ja joku puhuu Reffistä. Siinä on meidän liipperi 22 syöttää. Tuolla samalla koneella täällä tehdään paljon lajittelutyötä ja sitten aina kun murskataan sitten, niin tuo vuokra murskaa aina meillä reilu kuukauden välein, niin sitä syötetään sitten. Meillä on tuo Scalesin vaaka, Tamtronin vaaka ja Scalesin vaakajärjestelmä. Siinä on varastohallinta ja sinne on valittuna, että ylitevarastolta kirjoituspolttoaineen varastoon, eli joka kauheelle nähdään tietokoneelta, että mikä verran painoa missäkin kasassa. Täällä kasan päällä saa olla vähän varovainen, kun tää on vähän pehmonen, niin ettei täältä tuu alas. Päässyt kertyttää tavaraa, kun pojat on eilisen illan ja tänä aamuna Ani varmaan aloittanut. Ei oo ollut kukaan kantamassa. No, tässä on ihan ajella jo tässä. Ensiluokkaisen näköistä tavaraa on nyt. Nyt tulee hyvää tavaraa. Meiltä ei tulekaan muuta kuin hyvää tavaraa tietenkin. Mutta välillä on tullut vähän muutakin, niin joutuu aika paljon panostaa siihen, että laatu olisi hyvä se tavarassa. Painan kasan päältä tällä kauhalla aina, että siihen vähän tiiviiksi tuo kasan päälle, ettei tuuli heittele näitä eväitä pitkin kyliin. Joo, Alex toi meille kontit tuohon ja aletaan lyömään rehpiä suoraan laatikkoon kohta. Tänne kaveri asfalttia tuosta ihan vierestä. Täytyy käydä näitä lyhtymässä kasalle aina joka välissä. Nyt on helppo kivata kuoppaa. Aina yksi kuorma vaan tässä, kun tää välipäistä. Jos on monta, niin on hankala käydä sitten, kun on monta kuormaa peräkkäin tässä.
kun on CD, eikö tuo siis kasetin noita rullia tommosia, noita narua ihan törkeen pitkästi ja sitten niitä pyörii joka paikassa eikä ne katkee. Tuo morskan lävite tulee kanssa, kato. Ehjänä, niin niitä ilmankin niin pärjäisi. Tässä on rakennusjätteen lajitteluhalli. Esilajittelua koitetaan täällä. Nyt on vähän esilajittelun jäissä, kun murskous kesken, niin käydään työntää vähän kasalle, että mahtuu tulemaan lisää tavaraa. Syöttökoneeseen vähän pieniä teknisiä probleemia, niin tässä nyt hetken niin täytyy laittaa tällä pyöräkoneella tavaraa tuuttiin ja se on vehkeet pyörimään. Tää on muuten ihan jees, mutta jos tuo kita menee tuppoon, niin tällä pyöräkoneella on tosi hankala painaa sitä. Vähän pystyy huulille kyllä painaa, mutta se on vähän semmoista. Semmoista ja semmoista. Saa sitä tyroksia aika paljon, laitetaan vähän silloin tällöin tätä sekaan, niin tulee tasalautusempaa tavaraa.
silleen tää on niinku suhteessa tää ihan tehokas syötät ja kannat alta ja lastaat samalla. Periaatteessa vois miettiä, että 3 työtä yhtä aikaa. Tosiaan tuo syöttöpuoli vaan on tuo vasta pahinen. Sitten saa menemään tonnia tunnissa läpi samalla kun syöttäisi materiaalikoneella, että se on vähän askartelua täällä. Jos on hienoa tavaraa, niin silloin se onnistuu ihan kohtuudella.